mitä toi on? Järkyhaju. Siis kenen mummo tähän haukkuu? Joo, meikäläiselle tuli tällainen paketti. Pussit.comilta. Joku ei ole mitään pöytää. En mä hirveästi ole. Täällä on, neljä nikotiinipusseja. Mitä näistä nyt on, onko näistä 4 milligrammaa nikotiinia per pussi. Täällä on tämmöstä kuin XQS and Pipe Candy. Sitten meikäläinen otti Apple Lemon Peer Cake Mafia Heart. Klimppi. Mitäs makuu täällä? Huna ja meloni. Sitten oli Frescola Vanilla Kirsikka. Ja passion fruittia Clintiltä. Ja mitäs muuta on vielä? White. Miten mulberryä? Mä otin vapeja. Ne on täysin nikotiinittomia. Mitäs mulla on täällä? Täällä on tää toffee. Toffeen maku. Pitäisikö mun kattoa, joka mitä muut täällä oli. Passion fruittia, samat valmistajalta, Arma Kingiltä. Sitten oli Cola Icea, jääkokista, Crystal Puff. Ja sitten oli jäinen omena. Mä tiedän, mä kokeilen kyllä ehkä tuota kolaa. Kola on niin hyvä. Jonnitsia. Niin näihinhän ei saa laitettu itse mitään nesteet. Näissä on valmiiksi nesteet. Suurimmassa näissä on, mitä mä lueskelin, niin on 7. Toimistaa oikeesti vaan näin. Toimii! Toi. Tää on aika hyvä. Tää oli toffee. Toffee. Oo, vitsi, tää on ihan sika hyvää. Oikeastaan ihan kuin jäätelöä se olisi. Oh. Tuo vasta sellaiselle kermasen toffeiselle. Tämä on ihan kuin markkinoita olisi toffeita ostaa. Tuo kuvaajalle antaa yhden, koska kuvaaja voi lopettaa tupakan puolta. Ei, siis ai niin. Kokeillaan. Jää omenaa. Täällä on ihan ohjekki. Saa makee. Törkeen makee. Tää on kyllä hyvä. Passion. Joku se fruitti. Tulee tohon pala.
mikä näistä nyt loppujen lopuksi on parhaimman makunen, mitä mä näistä on maistanut. Toi niin kuin jääomena, niin se tuntuu jotenkin kielessä oikein sellaiselta, että se turtuttaa kielen. Mä en tiedä, se oli hyvä makunen joo. Kokiksesta mä erityisen digannut. Mun mielestä toffee oli ihan törkeä hyvä. Tää on ihan törkeä hyvä tää. Lakritsaa. Anna tosi tarkennu sun naamaa. Tee sille jotain. Et se toimi. Mä maistan mitä. Polttaa. Tuntuu. Tää oli Coca-Cola. Mikä tää oli? Coca-Cola vaniljakirsikka. Tää maistuu. Maistuu ihan selkeästi. On tullut oikeasti ihan mitä nuuskaa vetänyt, niin jees, kokeillaan nyt kaikki. Tää oli joku, mä en tiedä mikä on mulberry Suomen takaa. Tästä tulee niin voimakkaasti oikeasti niin kuin ihan kuin vetäisi kunnon aitoa nuuskaa. Ihan Mut toi, mä en tosta lakritsasta, mä en huomannut kyllä mitään niin kuin. Tää on huna ja meloni. Oh my god, mikä haju. Tää maistuu ihan huna. Mafia ja sitten oli toi Trescola Jutska. Mitä toi on? Järkyhaju. Oh my god, mikä haju! Haistanut itte. Kenen mummo tähän hautaa? Joo, se oli mummo hautausmaa. Se oli totaalinen mafiakiekko. Se on otettu jo joku kuopasta laittu vähän. Ja pussitettu, kirjoitettu vaan kylkeen. Vähän omenan makuun. Viimeinen, tää oli joku mummon vanha parfyymi. No haista. Mä oon ihan kuin mä ois mummin käynyt hakemaan jotain parfyymiä. On parfyymi tänä huolella. Passion fruitti. Mikä näistä oli oikeasti parhaimman makunen? Niin. Kyllä mä sanon, että klintit on oikeasti. Nämä klintit muistuttaa kaikkein eniten oikeat nuuskaa. Että näin mä ehkä suosittelisin.